Ottaa sitten viimeisen pois. Että saa vaan di-du, di-du. Mut siinä ei ole laulua. Niin ehkä se voi vähän niinku kuuntelua. Niin se voi mahtua sinne. Anna olla vaan. Nyt tässä tulee semmoinen kuva näiden videoiden perusteella, että Riku on hoitanut koko homman. Hyvin soitettu. Hyvin vedetty. Sampo! Suota. Skopet päällä. Ja muoka tuli nauhalle. Toimii. Kyllä. Tuu statuointi. Yes, please. Ei sitä mitään saa selvää. Joo. Aika tommonen korni.